Mä en tiedä milloin mä viimeksi olisin pyöräillyt, mutta on ihan hauska. Me ollaan siis menossa snorklailemaan nyt. Viimeksi kun me käytiin täällä, niin me käytiin sukeltamassa. Mä en ollut sukeltanut koskaan ennen sitä, joten mun piti tehdä tommonen nopea kurssi. Ja me nähtiin just se mun niinku koutsi, se joka niinku koulutti mua silloin ennen kuin mä menin sukeltamaan. Ja mä sanoin Maijalle, että harmi, että hän ei muista meidät, koska hän oli niinku aivan järkyttävän mukava. Ja sit kun me oltiin kävelemässä ulos, niin hän tuli vaan siihen, että have you been here before? Ja sit mä olin vaan silleen, että joo, ollaan käyty viime vuonna. Ah, now I remember you, I remember the tattoo. And if... Siis ihmiset täällä on vaan niinku niin älyttömän mukavia. Ja se on niinku reissaamisen ehdottomasti se mun mielestä paras asia. Siellä niinku tapaa tosi mukavia ja siistejä ihmisiä. Me nähtiin haija pari kilpparia. Ja tommoista mantareja, mikä se on. Tommoista leijuvaa kalaa. Nyt kun tää on viimeinen päivä täällä, niin tää on vähän niinku oikeesti vaikeeta, koska siis mä halusin olla tällä hetkellä editoimassa. Mulla on tosi paljon siistiä matskua, mitä mä oon kuvannut, ja mä halusin olla editoimassa. Mutta sit kun on viimeinen päivä, tämmönen ranta, tämmönen allas, aurinko paistaa, niin tuntuu pahat istua sisällä editoimassa. Tää on haastava olla lomalla. Hei, mulla olisi teille kysymys. Kertokaa, miksi te katsotte mun videoita? Jos ei lasketa laatuun mukaan, niin mikä saa sut tulemaan joka viikko uudestaan 2 kertaa katsomaan mun videoita? Mikä niissä on? Ja minkä tyyppisistä videoista tykkäät eniten? Niin oikeesti ne kommentteihin, niin mä koitan tehdä niitä sitten enemmän. Pelottaako? Oot vaan. Kyllä me päästään. Nyt Maija, tuut. Hei. Oota hetki. Mun olisi pitänyt kuvaa teille vähän slomo-matskua näistä aalloista, mutta kun Maija nyt juo... Maija, oota siellä! Mun pitää kuvata vähän! Odotetaan iso aalto. Vieläkin odotellaan. Tästä mä nautin aivan älyttömästi. Leikkiä aalloissa. Mä oon kuin pikku poika. Aina Kreikassa. Mä tykkäsin siitä yhdestä rannasta eniten. Maija heittää jotain mun päälle. Mä tykkäsin siitä yhdestä rannasta eniten, koska siellä oli aina isoimmat aallot. Ja nyt niinku tässä 2 metriä meidän kämpä tämmöstä. Niin nyt vähän leikkimään.
Oikein hyvää huomenta Paratiisi. Me lähdetään tänään kotiin. Mä en halua lähteä. Ja mä sanon Maijalle, että harmi, että hän ei muista me. Brekulle. Ja täältä saa niinku aivan jumalattoman hyviä Nutella pannareita. Tuntuu tosi pahalta lähteä kotiin. Joo, jos paras asia reissaamisessa on niin kuin ihmiset, mitä täällä tapaa, niin ehdottomasti se paskin asia on kotiin lähteminen. Et mä oon niin kuin niin rikki, mä en haluis millään lähteä pois. Meillä on siis checkout nyt 2 tunnin päästä, joten mä aion nyt hetken vaan nauttia, pistää vähän kameran pois. Te saatte nautiskella vähän slow-mo-matskua ja sitten jatketaan jossain kohtaa tänään. Maailman toiseksi nopein hotellihuoneen esittely pyyhkeessä. Heti kun päästään sisään, avautuu olkkari, tosi siisti, korkea katto, sänky, maja, kylppäri. Ja tosi siisti kylppäri. Sitten suoraan kylppäristä päästään. Ja tää on ehdottomasti tän huoneen villan siistein asia. Ei pelkästään allas, mutta kuten mä oon maininnut 500 000 kertaa, niin se, että ranta on kans tossa. Hän ei niinku lähetä tää vielä. Me jäädään tänne nyt jotain 4 tunniksi makoilemaan rannalla varmaan vähän. Sitten veneellä tonne Pääsaarelle ja sitten me päästään takaisin tonne toiselle resortille, missä me käytiin niinku ennen tätä, eli Nordholmin. Ja siellä vietetään sitten iltaa ennen kuin meidän lento lähtee. Ei hullumpi paikka odottaa lentoa. Nyt me ollaan täällä taas ja tuntuu mukavalta. Tää on tosi siisti, kiva paikka. Jätetään 3 tuntia täällä ja sit lähdetään lentokentälle.